Lämpimästi tervetuloa keskustelemaan Color for Crafts-hankkeen puitteissa luonnonväreistä tekstiilisuunnittelija Elina Helenius. Elinalla on kattava kokemus tekstiilisuunnittelusta ja luonnonväreistä, ja me saadaan varmasti mielenkiintoinen keskustelu aikaiseksi. Esittelisitkö itsesi ja kertoisitko suhteestasi luonnonväreihin? Mä oon Elina Helenius, mä oon tekstiilitaiteilija ja muotoilija, valmistunut yli 35 vuotta sitten tuolta taideteollisesta korkeakoulusta, nykyisestä Aalto-yliopistosta. Ja oon työskennellyt, tehnyt pitkän uran tekstiilien parissa. Nykyisin mulla on tällainen oma suunnittelutoimisto, yhden naisen suunnittelutoimisto, ja nykyisin mä työskentelen Lapuan Kankurit-nimisen yrityksen pääsuunnittelijana. Ja luonnonväreihin mä oon tutustunut sillä lailla, että Lapuan Kankurit ja minä, niin me ollaan oltu partnerina tuossa Biocolor-hankkeessa ja päästy tekemään ammattilaisten kanssa kokeilemaan eri luonnonvärejä. Että Riikka Räisänen on ollut meillä sellaisena mentorina ja apurina näissä luonnonväriasioissa ja ollaan kudottu luonnonvärillä värjätyistä langoista testituotteita ja loppujen lopuksi päädytty siihen, että meillä on mallistossa 2 luonnonväreillä värjätystä langoista tehtyä villahuopaa, jotka on suunnitellut muotoilija Hanna Kaltat. Ja nämä värit, mitä meillä on tässä mallistossa, niin ne on Natural Indigo Finlandin morsinko ja kahviväri, mitä meillä on mallistossa. Mitkä ovat työssäsi sinulle tärkeitä arvoja? No, mun omassa työssäni niin kaikki lähtee siitä, että mä haluan tehdä laadukasta ja kestävää tekstiiliä. Ja sillä mä tarkoitan sitä, että mä haluan tehdä sellaisia tuotteita, jotka, jos ne on käyttötuotteita, että ne on todella toimivia siinä omassa tarkoituksessaan. Ne on valmistettu niin hyvin ja niin hyvistä materiaalista, että ne kestää käyttöä ja kulutusta todella pitkään. Ja että niiden esteettinen maailma on myös sellainen, että ne kestää myös niin kuin visuaalisesti käyttöä tosi pitkään. Mun mielestä maailma on täynnä tavaraa ja ihmisten pitäisi olla niin kuin kriittisiä siitä, että mitä ne hankkii itselleen ja kuinka paljon ne kuluttaa. Ja suunnittelijana mä kannan vastuuta siitä, että mä en halua tehdä mitään semmoisia päiväperhoja tai huonosti valmistettuja tuotteita, jotka kestää vaan vähän aikaa, vaan mä haluan tehdä laadukasta ja pitkäikäistä. Että mulle kestävyys ja laatu on niin kuin sama asia. Juurikin näin, eli se kestävä kehitys on tärkeää siinä. Se on hyvin tärkeää mun työssä. Miten tulkitset suunnittelijana ajan henkeä? No tämä onkin hirveän hyvä kysymys, koska suunnittelijana niin meidän täytyy seurata koko ajan, mitä ympärillä tapahtuu. Ja olla valppaana sillä lailla, että tavallaan niin kuin, että minkälaisia muutoksia tapahtuu, minkälaisia uusia materiaaleja on tulossa ja mistä myös kuluttajat tykkää. Eli periaatteessa me seurataan niin kuin koko ajan trendejä ja trendiennusteita ja sitä maailmaa, mitä tapahtuu. Mutta silti mä koen, niin kuin, että henkilökohtaisesti mä en orjallisesti seuraa mitään trendiennusteita, vaan mulla on sellainen niin kuin jotenkin oma käsiala, jota mä toteutan. Ja eikä välttämättä edes halua tuottaa tähän maailmaan niin kuin liikaa tavaraa, että koko ajan ei tarvitse tehdä uutta, vaan voi myös ajatella niin, että hyviä kuoseja voi elävöittää sillä, että seuraavaan sesonkiin niistä voi tehdä ehkä vähän uudenlaisen värityksen ja puhaltaa niihin niin kuin sillä lailla ajanhenkistä tuulta. Niin, että siinä tavallaan se ajan henki ja kestävyys yhdistyy. No joo, siihen mä ainakin pyrin, että toivottavasti se yhdistyy.
Millainen on mielestäsi luonnonvärien väripaletti? No varmaan minä, niin kuin varmaan aika monet muutkin ihmiset ihan ensiksi ajatteli, että se luonnonvärit on sellaisia kellertävän vihreitä ja vähän niin kuin likaisia ja tunkkasia. Ja jotenkin ensi alkuun mullakin oli sellainen ajatus, että se on jotenkin luonnonvärit liittyy niin kuin villalankojen käsinvärjäämiseen ja että siinä oli vähän jotain sellaista niin kuin kotikutosta. Mutta nyt kun me ollaan päästy mukaan tai oltu mukana tässä Biocolor-hankkeessa, niin mäkin olen oppinut, että on paljon erilaisia luonnonvärejä, että on maavärejä ja kasvivärejä ja sienistä saatavia värejä, jopa bakteereista ja tällaisista tulevia värejä. Ja niissä kaikissa on vähän erilaiset ne väripaletit. Ja ne on aika kiinnostavia mun mielestä, että mä oon nyt niinku ruvennut kiinnostumaan tästä luonnonvärien väripaletista. Sehän on niin kuin jollain tavalla lähempänä, tai siis tietenkin lähempänä tavallaan niin kuin sellaista luonnollista väritystä, mitä me nähdään ympärillä, jos vertaa niin kuin synteettisiin väreihin. Että ne on niin kuin sillä lailla vähän erilaiset ne väripaletit. No sitten tietysti muahan kiinnostaa, kun mä suunnittelen teollisuuteen, niin kauheasti se, että miten tavallaan niin kuin sitä luonnonvärien palettia pystyy siirtämään niin kuin teolliseen mittakaavaan. Ja tässä nyt tämän hankkeen puitteissa niin ollaan päästy kokeilemaan just Lapuan kankureilla niin kuin vähän isommassa mittakaavassa näitä luonnonvärejä. Ja täytyy kyllä sanoa, että on se ollut niin kuin yllätys, että miten upealta ne Natural Indigo Finlandin morsinkoväri ja sitten just tämä kahviväri, niin miten upealta ne näyttää ihan teollisesti sarjatuotetussa tuotteessa. Ja ne ei ole yhtään tunkkasia ne värit, että ne on päinvastoin niin kuin ihana heleä vaaleansininen, jotenkin semmoinen raikas taivainen vaaleansininen ja intensiivinen oranssi. Ja kun esimerkiksi asiakkaiden kanssa, kun asiakkaat näkee siitä oranssista väristä, kahviväristä valmistetun tuotteen, niin ei niille tule ensimmäiseksi mieleen, että tämä on joku luonnonväri. Ne katsoo, että tämä on oranssiväri. Ja sitten tavallaan se yllätys tulee siinä, kun kertoo, että, niin, että hei, että tämä onkin kahvituotannon ylijäämäaineista tehty väri ja siitä tulee niin kuin näin ihana ja intensiivinen. Että tavallaan tässä on tullut paljon matkalla niin kuin yllätyksiä myös mulle, minkälainen se luonnonväri ja väripaletti voi olla. Että jos se alkuajatus oli semmoinen, että se on tunkkasen kellanvihreä, niin kyllähän sillä saa paljon muutakin. Mitä arvoja mielestäsi luonnonvärien käyttämiseen liittyy? No kyllä niistä tulee heti semmoinen niin kuin luonnollinen olo ja ajatella, että tässä on nyt kemikaalivapaasta väristä kysymys. Että kyllähän se kaikissa, mä luulen, että herättää positiivisia ajatuksia. Että tässä ei ole mukana myrkkyjä, vaan nämä on tullut niin kuin luonnosta ja nämä voi niin kuin suurin piirtein laittaa suuhunsa ja tietää, että tähän ei kuole. Pelkästään niin kuin positiivisia arvoja mun mielestä. Ja mikäli mä oon oikein ymmärtänyt, niin tutkimushan tutkii koko ajan sitä, että miten voitaisiin vähemmän käyttää vettä myös tässä värjäysprosessissa näiden luonnonvärien kanssa työskennellessä. Ja sehän olisi myös hirveän hieno asia, jos ajatellaan ympäristön kannalta, että pystyttäisiin vähentämään sitä veden käyttöä. Ja onhan se jotenkin mielettömän hieno asia, että se väri kasvaa tuossa noin niin kuin luonnossa. Ja sitten me pystytään se hyödyntämään. Ihan niin kuin me voidaan syödä marjoja, niin me voidaan kerätä sieltä luonnosta niitä ainesosia, millä voidaan sitten värjätä tekstiilejä, kankaita ja lankoja. Aivan, eli semmoinen luonnonmyötäisyys ja ympäristöystävällisyys. Joo. Millainen on suunnitteluprosessi yleensä? No teollisuuteen kun suunnitellaan, niin silloin pitää olla niin kuin tiedossa tavallaan se, että ensinnäkin että mitä tuotetta me lähdetään suunnittelemaan ja mikä on se tavallaan se tuotantotapa. Ja nyt tässä tapauksessa, kun me tehdään Lapuan kankureita, niin
Me tiedetään, että minkälaisia koneita meillä on, tomakoneita meillä on ja mille koneelle me lähdetään suunnittelemaan tuotetta. Lähdetäänkö me tekemään sitä mistä materiaalista, onko se villa tai pellava, jotka on meidän päämateriaalit. Et siinä on paljon tavallaan tällaisia, se suunnitteluprosessi alussa tällaisia raja-arvoja, mitkä meidän täytyy niin kuin tietää, että okei, nyt lähdetään tekemään nyt tuollaiselle Jacquard-koneelle tähän leveyteen tästä materiaalista. Meillä on tällainen loimitiheys, tällaiseen lopputulokseen pyritään. Sitten tietysti, kun tiedetään kaikki ne raja-arvot, niin sitten lähdetään miettimään just, että onko kuvio, mistä väreistä tehdään. Värit määritellään yleensä aina per sesonki. Meillä on paljon Lapuan kankurella jatkuvia värejä, että me ei uudisteta niitä värejä joka sesonki, vaan meillä on niin kuin mallistossa tavallaan lupaus myös meidän asiakkaille siitä, että kun ne ostaa tänä vuonna jotain, niin ne saa myös siihen sopivan tuotteen niin kuin tulevaisuudessa täydennettynä. Ja se oikeastaan on yksi asia, mikä näiden luonnonvärien kohdalla niin kuin tietyllä tavalla luo haasteen tässä meidän prosessissa on just se, että kun me annetaan asiakkaille se lupaus, että meiltä löytyy tavallaan tätä tuotetta myös tulevaisuudessa, niin mitenkä hyvin ne pitää niin kuin tavallaan näiden luonnonvärien niin kuin ne värjäyserät, sen värinsä samanlaisena ja minkälainen valonkesto ja kaikki tällaiset asiat niillä on. Että niiden kanssa on niin kuin tavallaan jouduttu työskentelemään vähän eri tavalla kuin ihan teollisesti värjättyjen lankojen kanssa. Aivan. Onko vielä jotain muita asioita, joita luonnonvärien käyttö tai miten niiden käyttö eroaa tavallisesta suunnitteluprosessista? Vai oliko ne just nämä, mitä mainitsit? No tietysti sitten on vielä tuo valonkesto on niin kuin sellainen, että kaikilla luonnonväreillä ei ole ihan niin hyvä valonkesto kuin teollisilla väreillä. Ja sehän tietysti vaikuttaa, nyt tässä meidän tapauksessa, kun me ei tehdä oikeastaan verhokankaita, mutta sanotaan, että jos verhokankaita esimerkiksi suunnittelisi, tekstiilit, jotka altistuu koko ajan valolle, niin se toisi pieniä haasteita niiden luonnonvärien kanssa, millä on vähän heikompi valonkesto. Että kyllä tavallaan pitää tietää ne ominaisuudet, sen materiaalin ja värin ominaisuuksista pitää tietää ja pohtia, että mihin se sopii parhaiten. Aivan, eli pitää tuntea se tuote, mutta sitten pitää tuntea nämä värit. Pitää tuntea ne värit ja materiaalit ja sitten miettiä, että mikä on niin kuin oikea ja paras yhdistelmä siihen tuotteeseen, mitä nyt tehdään. Näetkö, että luonnonvärien käytölle teollisessa tuotannossa on esteitä? No mun mielestä niin kun luonnon värit soveltuu tosi hyvin niin kun pienteolliseen sarjatuotantoon, koska niin kun kokemukseni mukaan niissä värjäyserissä voi olla vähän variaatiota. Että jos niin kun ajatellaan oikein pitkää iso sarjatuotantoa, kun kudotaan niin kun satoja metrejä ja jopa tuhansiakin metrejä, niin semmoinen tasalaatuisuus voi olla se semmoinen pieni haaste, että varmasti se väri on niin kuin tasalaatusta ja että sen ominaisuudet on sellaiset, että se kestää niin kuin tavallaan sen pitkän sarjatuotannon. Tuossa kun ollaan tehty noita kokeiluja, niin tuli sellainen jännä kokemus siinä, että kokeiltiin tätä pajuväriä, niin huomattiin, että eri värjäyserät oli aika eri värisiä ja sitten mun mielestä Riikka sitä selvittikin, että se milloin se paju oli korjattu, niin se vaikutti niin kuin tavallaan siihen värjäyserään. Ja sitten jos ajattelee, että jos niin kuin teollisesti tekee, että me tehdään tänä vuonna yksi setti luonnonväreillä tuotteita, ja sitten me haluttaisiin tehdä vaikka 1,5 vuoden päästä uudestaan se sama. Ja sitten jos se väri onkin niin kuin vähän eri, niin tavallaan semmoisessa sarjallisessa tuotannossa, niin tämä voi olla niin kuin haaste. Miten kuluttajat suhtautuvat kokemuksesi mukaan luonnonväreihin? No yleisesti ottaen kuluttajat suhtautuu luonnonväreihin tosi positiivisesti ja hyvin ja ottaa ne hyvin vastaan, mutta ne niin kuin tavallaan, mä ehkä tuossa aiemmin vähän sanoinkin sitä, että kun kuluttaja näkee sen tuotteen niin kuin vaaleansinisen tai sen kelta-oranssin, niin hän ei ensimmäiseksi ajattele, että se on luonnonväreillä värjätty lanka, josta on kudottu
meillä nyt Lapuan mallistossa olevat nämä villasaalit. Niin että tavallaan se tarvii kertoa kuluttajille, että on tehty luonnonvärit. Ne ei myy itse itseään, vaan sitä täytyy informoida ja kertoa. Eli tavallaan tarvii nämä luonnonvärit niin kuin, tuekseen hyvää viestintää, jotta niin kuin kuluttajat oppii kysymään niitä, oppii tuntemaan niitä ja ehkä oppii sitten tunnistamaan myös niitä. Miten näet luonnonvärien tulevaisuuden? No, mä näen sen hyvin positiivisena, että mun mielestä niin kun valveutuneet kuluttajat kiinnittää huomioon luonnonmukaisiin asioihin ja just semmoiseen kemikaalivapaaseen ja terveelliseen tuotteeseen. Ja luonnonvärithän nyt on terveellisiä värejä, jos näin voidaan sanoa. Mä näen siinä, että niillä on paljon mahdollisuuksia. Ollut hirveän hieno seurata, että Suomessa on pystytty rakentamaan värien ympärille jo ihan oikeaa todellista liiketoimintaa. Ja on tämä hieno tutkimus, nämä yliopistojen hankkeet, millä tätä tutkimusta viedään eteenpäin. Et uskon, että sillä on niin kuin hyvä tulevaisuus. Ja suunnittelijana itse olen myös niin kuin äärimmäisen kiinnostunut siitä, että mihin suuntaan ollaan menossa. Ja voinpa tässä paljastaa, että olen nyt itse todella kiinnostunut näistä luonnonväripigmenteistä ja mun tämän kesän projekti onkin tehdä tuolla mun kesämökkipaikalla niin semmoinen pieni tutkimus, että mä itse aion tehdä semmoisen, kerätä siitä mun mökkiympäristöstä niitä kasveja ja tehdä niistä kasveista väripigmenttejä ja rakentaa sen mun kesän maiseman värikartan näillä luonnonväreillä. Saa nähdä, mitä siitä tulee. Jännittävää on. Ihan huikeeta, me odotetaan sitä. Kiitoksia kovasti erittäin mielenkiintoisesta ja valaisevasta keskustelusta. Kiitos teille, oli tosi kiva olla mukana teidän podcastissa.